Moi! Tää on tää Snoopy Kid, mutta mä pelaan tätä Snoopy Bravely. Mä pelaan tätä Snoopy Bravely Leon kanssa. Moi! Bon. Moi! Mä pelaan tätä Snoopy Bravely Leon kanssa. Tässä on Leo Bollella. Ja... Jos sä löydät tyypin, niin tapas se Leo. Moi tossa! Tossa oli. Mitä pois? Ei. Voi matka, sä pesin. Ei. Sä et saa mitään tosta. Kyllä. Mitä sä saat Topian? Haluan, että sä saat sen boksin. Ja niin, sieltä voi tulla tyyppi. Mikä se boksi on? Mä haluan nähdä. Se on iso lipas, hyvä. Hyvä, se on iso lipas. Bro, sun bro. Missä? Mä haluan sä, että mä avaan nää kolikot. Ei. Ai niin, mutta kun mun piti säästää, niin siihen box openiin. Mistä näistä viidestä voi valita edes? Koutiin. Okei. Ei se olla niitä haaste. Miks sä menet testaamaan? Sä osaat pelata Koutiin. Kyllä mä tiedän. Ei se olla niitä haaste. Ei se olla niitä haaste vai mitä? Ei se olla niitä haaste. Ei se olla niitä haaste. Leo! Joo! Tää on mun juttu. Mitä se on liikaa? Puskassa. Tässä poika isä puska. Ei oo ketään. Tää on siinä. Voi! Jee! Voi jee! Voi ei! Me otin kaalisena yksi, joka on kylsää. Sä sait vähän edemmän. Sä sait vähemmän pisteitä kuin mä. No sä sait pian tonne. Isoittaa. Entä siellä on tyyppi mulle? Entä siellä on jäki sulle? Se sanoi teille, että sä oot aina halunnut sitä. Katsotaan paremmin päistä minkäkäästi. Sieltä voi tulla Jessiä. Ei voi, Jessiä tulee pokaalitolulta. Sieltä voi tulla näistä kaikista muut vaitsi. Sieltä voi tulla El Primos, Barley, Poco tai nää kaikki loputkin. Jotkut niistä voi tulla. Ei voi tulla Jessiitä, Brockia, Dynamikea, Bouta, Tikki, Kasibittiä, eikä Emtsiä. El Primosta asti toi. Voi. Ne kaikki mut on pokaalipolun palintoja, niitä saa pokaalipolulta.
oli näin. Tätä. Ei, pokon voi saada. El Primonkin, El Primosta asti niin kuin tällä ei voi saada. Mikä on tyyppi sieltä tulee? Niin, mutta jos sieltä tulee, entäs sieltä tulee vaan roskaa? Siitä tulisi ärsyttävää vai mitä? Mä oon saada sulle tyypille. Niin kaikki tiedät, että mä haluun sulle tyypin. Joo. Kun se on niin hauskaa kaikkea. Tuuko vaan tuunne. Mä pysyn. Heippa! Me ollaan kaksin pelin telkkauksessa. Heippa! Hei tuolla, siellä on kaksin. Muista video.